laskenta alkaa 5, 4, 3, 2, 1, start. Lukee näitä. Ja toiveita taas kuunnellaan täällä, joten nostajille vähän boostia omilla soittotoiveilla. Tosiaan 24 kilon tempaus, niin nyt ollaan mestaruusharjalaisissa. Ja hetken päästä on minuutti on nostettu. Jätimme kakkosluovan tyhjäksi, eli minuutti. Voitottelujen vuoksi ja Suvi Muittari siirrettiin lavalle 5. Lähdetään täältä päästä kuitenkin. Meillä on jälleen Riikka Viljala nostamassa Tampereen Turingoista. Hän on ennätyksellään 63 tässä nyt tekemässä tätä asiaa uudelleen. Kaija Merisalo, linja. Ladalla 3. Hänen ennätys 112. Lavalla 4. Riikka Elisalmi. Suomen kahvakuula. Ja sitten meillä on tosiaan radalla ja lavalla 5. Suvi Muittari Äänekosken Huima. Ja hän tavoittelee 115 kilometrin lukemia. Tarintaa. Viljala ja Muittari ovat kilpailleet tässä Kristinaan jo pitkin päivää, mutta nyt on mukaan tullut myös Merisalo ja Elisalmi. Eli kaikki nämä nostajat taistelevat 24 kilon tempauksen Suomen mestaruudesta. Ja 3 minuuttia täynnä. Helppoa. Viljala 40. Mennään vaan. Merisalo 41. Elisalmi 33. Loppuun asti vaan. Ja Muittari 53. Vielä tulee. Ja tässä kohtaa yleensä alkaa tempaus. Kuinka otteessa hiukan täytyy tyyliä vaihtaa, jotta kuula ei putoisi maahan ennen kädenvaihtoa. Ja tarkkaa onkin sitten se, että missä vaiheessa se kädenvaihto tekee. Ettei päästä liian pitkälle sitä otetta kuolemaan. Ja Riikalle tänään tulos 43. Ja Riikka Viljalalle 50. Nyt mennään, anna mennä vaan. Onnittelut. Ja taistelukaisti lavoille jäivät Kaija Merisalo ja Suvi Muittari lavalla 5. Hyvä Taija ja Suvi.
Niitä on 5 minuuttia takana. Hyvä. Noin 10 toiston ero tällä hetkellä naisilla. Tämä Suomi-iskelmän siivittämänä sai Versalle 70 toistoa. Tuli luittarilla jo 86. Yli menee Sofia, mennä vaan. Justiin. Kuusi minuuttia, 4 jäljellä vielä. Nyt alkaa jännittää, kuinka pitkään naiset pääsevät näihin Mennään luihin. vaan. Lähtöistä molemmat. Hyvä. Pajola ennätys 112, Suvi jatkaa 115. Suomen ennätys lukemaan Joo, sitten näkee, jos tulee nopeasti. Sieltä vaan, anna mennä vaan. näin suurmuutamille 100 Anna mennä vaan. 103. Anna tulla vaan, kaikki meidän tulee. Hyvä Taija. Aikaa on vielä. Mä vähän 7 minuuttia on nostettu viimeistä erää ennen viestejä. Taija Merisalolla 90. Suomen ennätys 115 menee suvimuuttajilla Kaikki voittaa! Anna mennä vaan. Ja muuta kuin hyvää jatkoa nouseille. Joo. Tulee, se tulee. Sieltä vaan, tulee. Taijalla jatkuu vielä hyvä rauhallinen tahti. 100 Ja yli vaan, antaa mennä. Kaikki vaan. Joo, hyvä. Vielä lähtee. 121 ja suvimuuttajilla. No kuule nyt niin nousee ylös vaan. Nousee. Pari minuuttia olisi vielä naisilla aikaa parantaa suoritusta. Mutta näyttää siltä, että niitä alkaa käsipuolen loppumaan. Vielä tulee. Katsotaan miten nyt kannustusta tässä kohtaa tarvitaan paljon kannustusta. 2 minuuttia. Ja 124. Ei nyt Suomi nimetä. Ja Taija jatkaa vielä.